me kaivetaan sinne 2 piipparia ja me vedetään ne aika syvälle. Sitten kun se kuoppa on kaivettu, niin, niin se voi vielä sen piipparin laittaa vähän niin kuin työntää sinne hangen sisälle vähän sen. Niin se vähän niin kuin antaa optisen harhan. Te saatte kävellä tällaista ihan ympäriinsä tehdä tavallaan niin kuin jälkiä. Laita tästä semmonen 30 metriä tohon noin ja siihen pohjalle. Suoraan se lähti ja tuolla on niinku äärireunat ja niin tuonne se sitten pysähtymissä toi viimeinen keppi on, että sanoitko, ihan kauheeta oli. 2 hiihtäjää ja se sinun kaveri. Joo, 2 hiihtäjää meni tästä näin ja sitten en oo sitä mun kaveriakaan nähnyt, koitin huudella. Just. Jos menis yksen sontin kanssa tuonne noita ulkoisia merkkejä missä on, niin mene vaikka sinä sen kanssa sinne katsomaan, jos näet siellä jotakin merkkejä lumen päällä. Sitten lähdetään niiden piippareiden kanssa, jos niillä 2 onnekkaalla hiihtäjällä olisi ollut ne, niin lähdetään tästä menemään. Hei, tässä kävi vyöry. Se lähti koko tämän rakennuksen niinku matkalta ja meni tonne noin. Se oli aika leveä vyöry tonne pitkälle. Mä just niinku en siihen osunut, mutta mun 2 kaveria, me oltiin laskeessa 300, niin ne meni tonne ja ne hävisi ja katosi. Niin siinä oli se lumikenkäilijä, joo. Ja se lumikenkäilijä. Mä näin, että se oli tossa noin, se sauvat vaan pölähti kun se meni. Eikä okei, siinä on 2, mahdollisesti 3 uhria tällä alueella tuossa kepeistä tuonne talon päätyy asti. Eli kun nyt tämä lumivuoren alue, niin tuolla on jo merkkejä siitä, että oletettavasti joku uhri on tuolla lähistöllä, koska siellä on hanskaa, kauvaa ja muuta.